54. Yes. Pusle. More fucking shit. Elikkä oot... Must think. Pass. Alas pitää päästä. Eikö se on... Joo. Oikeesti ihan paskaa, että on pakko käyttää noita HM-iä. Ainoa HM, joka... Ainoat kaksi HM, mitkä on hyödyllisiä, on Surf ja Fly. Ja joskus Waterfall, riippuen Pokemonista. Mutta kaikki muut, niinku Kutti ja Rocksmash ja Divet ja kaikki Whirlpool. No Strength nyt on sinänsä ihan ok. Mut se on normal tyypin isku ja sitä ei voi poistaa. Wizard kill. No joo. Just kill it. Oh no, kill charm. Oh, we are in love. But we love to kill. Oho. We love murri. We will not be in love with this piece of shit. No. No. Ohaha. Kitta. Ehtele murria. Näin. Torterra. Vaihda. There comes keppi. Keppi perkele. Tota noin, se on grass ja... Onko se grass ground vai ihan grass? Lumia. Nelinkertainen heikkous jäähän. Miten ois Blizzardien? Nooo, ei me mitään Blizzardia käytetä. Ei missään nimessä. Ups, sinne meni. Kylmiä varajat. Joo. Pusle. Pusle, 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 ooo. I'm guessing like this. Hello. Let me see how Berger is with Spass Battle. Glass bottle. Clayton! Oi vittu. Tarzan! Clayton! Tarzan! Clayton! Vai? Liki! Grandi Grandi! Kari Grandi! Kari Grandi! Kaikkien janoisten naisten sankari. Joo, kaikkien likitungien sankari. Kari Grandi. Oho, se... EQ. Oh no. This might be bad. This is bad. This, oh no. This, tota noin. Grandi, hyvä. Säilyt hengissä. Time to switch. No, miksi et sä vaan tapaa sitä? No niin, no joo. Informis. Se ei voi missata. Don't care. Informis. Kauhia, mä en sit tiennyt, että... In-game likileillä on jotakin. You don't know everything. Kai se veteran sprite vähän enteili jotain. No entei. Entei jos. Was so scary. Almost all the trouble for nothing. Indeed. This is fighting, man. Ehkä me ei laiteta Grandia siihen. Punis. Punishment sinne vähän. This is your punishment. Yes. Minun Pokemonini tietävät karaten. Minä varoitan sinua. Se on kova yksi. Yksilö. Kova yksi. Unit. No, oho. Miles. Oho. Mass Hamp. No, sillä kyllä voi olla se Cockslide, eikös voi? Niin voi. Aerial Aces. Kachunk, you are dead. Ei oletkaan. Katso. Se on tyhmä. Scarifaek. Ai! Se dominoi meitä. Se hidasti meitä. Mä en tiedä, se oli hirveen nopea, jos nyt ajattelee. Se on kuitenkin vaan -2 speediä. Mutta Staraptor on aivan älyttömän nopea. Ja Machampin base speed on joku 50 tai joku vastaava. Meillä on 100, ehkä yli. Joku himohmo. No niin, kyllä on. Mä melkein tehdään tässä pakkisen vaihdoksen tuonne netta tuonne viimeiseksi. Tuonne pimeimpään perään. Victory Red, me must surfa. Water is deep blue color. No ei se kyllä oikeastaan oo ihan deep blue color if you ask me. It's more like turkoosi. I'm Sugik, I can see your past. Ja tämä näkee menneisyyteen. Valencia. Chimichu! Crunch. Runtses. Crunch! Nom nom. Syödään tommonen, mikä tuo tuulikello niin. Juttu. Absol.
It is dark to be. Meaning grande. Grande mande. Demos perees. Aura peree. Bam. I'm dead. Dusknur? Onko se sekin Dirk? Joo, ei kun se on siis Ghost, se on Dusklopsin seuraava. Ei kun Ghost olikaan. I guess, me voidaan ehkä pysytellä tässä. Vittu mikä ääni. Shadow Claw. Toivottavasti ei Earthquakea, paitsi no. Et se kuoli. Death happened. Mulla on kuulevinani on kissan maukunan luukua. Mä tuon ei pääsekään. Musta siellä alhaalla on jotain, mutta niin on niin. Tuleet. Näet no. Tuleet löl. I am stupid man, but that is nothing new. Hard scales. Hard scale. There are double battle. Double battle all the way. Calcium. Tiedätkö, kyllä se menee? Boksulla. Special attack to grande. No effect. Ei voi, ei kun niin. No se kyllä pumpattiin aika täyteen silloin. No, ennen kuin se kellekään ennen. Oho. Kitaa oli sille yhtään spesiaalia. I just realized. Hups. Nyt no. Kantti varmaan valmistautua for double battle. Kitta grandi combo. No. Grandi ei siihen. Eikö? Ei missään nimessä. It is frail. No. Vaikka ei lumia, koska juttu. Lagii, sillä ei kyllä surfia käytellä, koska se surffaa toisenkin yli. It's double team of aces, we're gonna whelm you! No varmaan joo. No aina pelottaa nuo ace-trainerit. Räpi idässä, sen katooppas. Paitsi että se tuun surffi ei kyllä nyt no, meillä on waterfall. Oliko? Aiko niin? Spargitsen yhden Luminion and the waterfall, the räpi idässä. No, tähän meni aika vitu jees. Fuck yeah, man. Fire blast, no lol. Tyhmä. You are stupid as shit. Very stupid. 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 Mutta sieltä jos surffaa tonne, niin sieltä saa sen yhden tavaran sieltä jostain sen kuikasta. Kuitsin huikka. Ihminen pelaa Killing Floorea. Oh no. What? Ah. Mitä sinä teit? En mitään, kun peli lagailee. Ei kun sinä klikkasit jotain. En tehnyt mitään. Nothing here. Nothing on rock. Kok. Jeps. Titridi, rare candies, boy! No, niin, mehän pitää taas pitää karkkihetken ennen liikaa sitten. Suut makijaksi. Reper. Jee, jee. Niin. Suut makijaksi. Niin, paljonko meillä muuten on? Karkkeja. Onko ne tässä? Yhdeksän. Fuck yar. Niin. Tähän saa haittoa meille 1,5 kierrosta tehty. Mac Repel. Kitalle ei varmaan hirveänä tarvitse antaa. Tänne muille, jotka vähän meinaa lagailla jäljessä. Niin. Grande on kyllä aika kivasti ottanut kyllä kiinni kaikki. Kun sillä on hyvää coverage, niin sitä on hyvää käyttöä. Rainer. Siellä on se waterfall. Tota noin. We have a waterfall. Pitäisikö me kyllä Grandia laittaa eteen? For battle. Yes. Hello. Victory Road. Jotenkin tuntuu, että minun journini on lähellä loppua, mutta ennen viimeistä paskaa jotakin minä kirjailen paskaa. Henry. Henry, herra Raidon. No tota. No, pitäis mennä Aurasperelle. Dead. Yeah. Levels. Carbine. Vaihdetaanko? Joo. Punistailumia. Niin nyt ois sille murrille käyttöön. Eikö niissä on tämä? I remember wrongly. Brizard. Tuolla on hyvä defense. Mutta se on muuten ihan typerä Pokemon. Se on ruohotyyppi ja sillä on leviteit. Vähän niinku että joo, saat ground weaknessin. Resistoit sitä muutenkin. Jee. Yeah. Uhuu. Semmonen.
Siinä on oikein slosh. This so tiny. No. Jaa. Let's try Grandi again. Grande. I think Pokemon that are tough to begin with and tough enough even more can help me. Sorry, mutta enpä auta sinua. Dragon Tamer. Andrei. Eltaria. Tota noin. Well, we have dragon. No, that is true. You are dead. Hope. Bam. Oh. En kuollu. Dragon Breath. Resist. You are shit. You are full of shit. Did you know that? Gabite. Gabite. No, eikö me pysytä vaan ja... Sillä on kyllä dig. No se. That will hurt. No, mutta me voidaan switchata, jos tulee se dige. That's true. Niin. No. Let's stay in. I guess. Bam! Oops. I accidentally... There's no way you could win. No sorry, tapahtui jo. Niin. Vahinko tapahtui. Grandi on nyt mennyt ohitte porukoista aika huolella. No ehkä se on hyvää vaan niin. Mm. Hei, just scanner. Scanner käteen! Scanner, viivakoodi kaappari. Kyllä. Onko se siinä kiveksessä? Ei. Minä yläpuolella. Ei taktisesti kato. Pois kivistä. Terisvatera. Eikö niin, siinä alhaalla on vaan se ihme ledge hommeli. Ledge. There was Pokeball, you did not take it. Oh too no. Too bad. Niin. Oh no, it's veteran man. I am scared if I... Jotain kittavaa ihan varalta. I can sense that your Pokemon have lots of trust in you. You and your Pokemon seem to be aglow. Aglow. Seem to Minute be... aglow. Seem to be aglow. Porygon Z. Porygon Z. Sparks. Se varma. Psychic sys. Sillä ei oo triettäkkiä vielä. I know that. I know this. Know that and be judged. Tangrowth. Nyt se ois taas se kittakin vaan, mutta laitetaan lumia. Laitetaan lumia, joo. Lunta tupaan. Tuo Tangrowth on ihan määrän mölli. Tangelan seuraava muoto. I know. Silläkin himo defense. No yllätys. Tuskinpä se sitä himo defensestä yhtäkkiä huonoksi defenseksi muuttuis. Vitos geneessä noita Dreamworld-abilityjä, niin... Empoleon! No eikö se oo vähän kitaan... Tai no kyllä Grandikin tietenkin periaatteessa vois. I mutta... don't want to risk it. Kitta. Kits. Niin mitä siis? Niin Tangelan ja sen evoluutioiden Dreamworld-abilityy, Regenerator, jos muistat kautta tiedät sen. Että aina kun sen vaihtaa pois, niin se saa kolmasosaa HP:stä takaisin. It's very annoying, you know? No, you know. Hei, scannerts käteen. Nothing. Absolutely nothing. Pokeball. Razor Claw? Ah, sen voisi antaa jollekin. Se muistaakseni uppii critical hit ratiota tai jotain. Joo. Ja. Annahan se jollekulle. No Grandilla on se Shadow Claw, sillä on high crit ratio muutenkin. Annetaan se sille. Okei. Okay. Okei, okay, Gavna. No one's coming this way. Yep. Go up. Okei, okay, tää varmaan lähenee loppuun pikkuhiljaa. Siinä on mies. Eiku tiiniin, tää on väärä paikka. Joo. Take the ball. Sinne ei pääse kato. Zink! Syötä se jollekko. What did Zinks gives? Spec defug. Lumia? Tai... Kokeile. Sinne meni. Sinne meni. It's good. What you say, man? Tonne pitää päästä. I want to hear, man. Ei pääse. Anna kun kokoilen sinut ylös. Tähtää Pokemon liigaan. Sitä sinun pitäisi vain ajatella. No selvä. Musta mitä tuolla oikee oli, että sinne ei vaan päässyt vielä. Gotta love that Max repeal. Niin, meidän pitää mennä tosta alaspäin. I guess so. Mm-hmm. Meillä on varmaan tuolla himoamista liigan jälkeen.
kohta todennäköisesti tulee Rival Battle. Sitten kun lähestytään tuota noin juttua. Hope on, on ihan jees. Pidetäänpä se Gitchi vaan siinä ees. Harmi, kun meillä nyt ei ole sitä murria mukana, kun ei pysty olemaan. Hetkinen, ootapas. Siitä voisi olla apua siinä Rival Battles. Clinton! Clayton! Kibel! Se on Kabiten eka. Se on pelkkä dragon, muistaakseni. At this moment, mutta... tapetaan se! Crunchis. Crunch. Ja on sillä digi. No, kai me sitten vaihdetaan. Bunnies. Joo. Mistä vaan quick attack. Bunnies! Tweet! Quick attack. Finish him off with a quick attack. Swablu. Pidetään tälle. Saatais ehkä level. Aerials. Aerialisys. No, Equal Dragon Pluse. Pluse. You are deadit. Deading! Deadit! Deadit! Brave Bird! Minkäslainen on Brave Bird? Se on recoil isku. Sata, ahaa. Himo Lamage. Ei me varmaan tätä opetella. Ei me sillä broilerillekaan opetettu silloin aikoinaan. Don't give up. Give up. Goodbye. Joo, vaihtaanko me siihen? Laitetaan Grandi. Grandiosa massiivi! Grandiosa. Kulta täydet pistet sai. Grandiosa. Oispa aina pizza perjantai. Kyllä, ajattele kaunis duetta. Katsomme varmasti itkevät onnen kyynyliä. Katsotaanpa meidän levelytilaa. Levely? Niin. Katsotaan, että jos porukat on leveloitu. Aha, no 29. Eli 100. No, Lagiikin voisi ehkä käyttää levelyn. Gitchi ja Grandi ainakin. Siellä tulee Rival Battle, jos menet sinne. Mä oon ihan 100 varma siitä. No, grindataan tässä. Meillä on repeili päällä. No niin, voi vittu. No. Taas se yksi pois eestä. Vokka Grandi, tänään mä tiedän, tuleeko niitä silloinkaan. Niin. No sitten, rollu no, mene siihen isommalle pinta-alalle pyörimään. Sillä on mitään väliä. How about that bike? No, otapas. Oi, että frame rate. Eikö sä just laittanut uuden repelin päälle? Melko vasta, no niin, se loppuu. Come on, bogeymans. Onisk, no, you are dead with aura spere. Boops. Level! Sitten... Gitchi. Gitchi, se aina tulee vaiheltua sitä vahingossa, kun se on se juoksunappi. Niinpä, no good. Run. This is no good. Tai no, tavahtanko, tää on noin lagiin vaan ja... No, no ihan sama. I guess. Saa se level. No, if we won't die. Katoa nyt. Täytyy hikistä Rock Blastia. It is dead. Brock Blast. Yes. Hetkinen. Oliko Punis saamassa leveliä? Vai oletko vaan nää kolon? Lagio even. Eiku niin, Punissa sai äsken leveliä. Mm. Punish. Tää noin. Punishment. Pitäisikö meidän, onks... Tää no, mä oon grindallaan, kun tässä nyt tämä jakson loppu tälleen vaan nopsaa. Ai. Vai pitäisikö me laittaa vaan hommat pakettiin ja jatkaa ensi kerralla sitten Rival Battles hommista? No musta me voitais laittaa pakettiin niin. Ja grindataan. Eli, lagille tuo yksi leveli ja hiilataan ja näin. Ollaan sitten valmiina. Ensi kertaan. Joo. Moro. Moi moi.